Romano ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan sitä ihmeen katsojien kanssa sarjaa. Tai mikä se on. Niin. Sain muuten, niin ja täällä on itse vaihde. Mukana. Joo. Ja mä teen meille armeija, katso jos täällä ei oikein. Eiku tossa on vähän timantti. Joku on menossa jo midiin tossa meidän vieressä. Onks sulla munia? Tai niitä lumipalloja? Joo, ota mä. Onks... Tai no mä sain jo tästä puuta. Niin, pelataan joku muutama peli. Joo, mulla on... Tuossa on sulle Timo Mekka. Ota tosta... Oho, no, tossa on 12 puuta. Joo. Joo. Tää oot pari, niin pystyt rakentamaan. Tää on kyllä kiva tää. Ja mä otin ne. Tää on kiva tää destruktorkitti. Tää on kiva trollailla. Mä kyllä vielä osaan käyttää. Osaat sä niinku jotenkin käyttää? Onks tässä joku tietty juttu, kun mä en oikein osaa tätä vielä kunnolla käyttää? No sä mä tätä nyt aika hyvin. Koska mä en oo vielä kerran. Joo, mä oon joutunut 4 peliä täällä pelannut, enkä tappanut yhtään ketään. Ei. Oho, apua mä osun suhun sille. Apua, mä en halua tippua. Ei. Mä pelaan tän ja mennään. Ei vitsi, mä tipuin. Miten toiseksi nakattuu mut alas? Mä tiiin. Juu. Mä menen. Aha, se oli aika lovi. Onks tää ketään muuta? Täällä on joku Renko, Reku, Mango tiimiläinen ja sitten Diamond tiimiläinen ne fightaa. Joo. Nyt toi kuoli toi toinen. Hyvä. Mä oon muuten ihan sikalovi, tuli saa, please, tule mun kitti. Nice, mä saan tosta tuhottua. Ainoa mitä mä oon täällä oppinut nyt käyttää, että mä saan tuhottua näitten tyyppien teitä. Chestpletti, nice. Jaa. Mä en oo vielä keksinyt kunnon niinku juttu, miten mä saan niinku muitakin mukaan tähän, koska se on vähän vaikeet, kun tää Miniplexin friendisysteemikin oli rikki, että mä löydän tyyppejä. No nyt meillä on ihan ok. Ja nää kaikki meni ohi. Tja. Mulla on vielä ehkä pieni mahdollisuus voittaa tää. Se on aika... Nois, täältä tulee ihan kiva koma. Toi on toi. Ja se meni ohi. Mä haluun nähdä. Tää on siistiä, kun tää tuhoaa tätä maata. Ja pitää katsoa, missä noita tyyppejä on. Ja... Täällä on tyyppi. Mä oon muuten jo full HP, niin mä ehkä saan. No, kun on kompa. Mä otin vaan 1,5 HP. Damage. Noi. Nyt tulee varmaan... Tulee toi tiimiläinen silloin. Rankulet. Apua. Tossakin on joku. Juokse. Onko ne jäi fightaa kahdestaan? Joo, mä menen clean uppoon. Pitää syödä vielä toinen soppa, et mä en kuole. Haha. Se oli kyllä aika paha. Sanoa. No toi ei kauheasti auttaa. Tää on noi tohon. Ei kun mun tiedä, tossa on kompassi. Tuolla on tyyppi.
on nää teidän teet kyllä paljon parempia. Mä oon näillä on tolla alemmalla 03:lla, sillä ei oo melkein mitään. Tällä Creeper Olombilla tai tolla, niin silloin muuten Iron Fullit paitsi nahkakengät. Joo. Tipu jo. Toi ei tehnyt mitään toi mun juttu. Mä en uskalla. Käytetään nyt tällainen. Nice. No niin, vielä niinku. Tuolla mikissä on toi tiimi. Tulitte toinen tiimiläinen tonne. Onks toi Sky-tiimiläisille vielä kamaa? Täällä on toi yksi tiimi. No toisella on Iron Kypärä, Iron Chest Plate ja toisella on Iron Chest Plate. No tulos midiin, ne on sun takana päin. Tuolla mennä. Ne on ihan syövät kamat. Itse asiassa mä saatan hävitä näillä. Kaks, kun nää. Toinen yrittää povata. Tuolla aistiimiläisellä on aika hyvää kamaa. Otetaan tuo aistiimiläisen mennä. Jos noi alkaa taistella. No nyt ne fightaa, tai toi, niin nyt toi on luultavasti Aiklovi toi. Nice, mulle jäi 1 HP. Mennään toinen, pitäis jatketaan. Nice. Se meni aika hyvin, mä niinku yksi voit jotain, mitä paljon, siinä oli 8 tai 6 tiimiä. Niin. Joo. Mä otan uudestaan Destructor. Joo. Tuleekohan tänne ketään? Mennään vaan loppuun. Siltä nyt varmaan jossain kohtaa. Mennään loppu ykköseen ja... Joo. Niin, tää tulee paljon nopeammin. Joo. Tällä kun moderaattori. Joo. Ollaanko me tiimissä? Mikä tiimi ollaan? Joo, Sunshine. Auringon, mikä... Me ollaan... Häi. Se on kai auringon lasku tai nousee, en mä tiedä. Taas tää mappi. Tää on kyllä ihan kiva mappi. Tää ei oo kyllä hyvä mappi tälle, tälle kitille. Käyn täältä alhaalta. Joo, hyvä. Mä sain Iron Pickin, mä varmaan. Joo, mä huomasin. Mä hakkaan sullekin näitä. Joo, tässä oli 4. Teet sä niinku meille sit miekat? Mä teen Timun miekan. Muuta nopea. Mun tuli tossa. Tossa. Noin. Nyt voidaan jatkaa. Tuli vähän eri. Tää vielä tottu, kun ei toi kovin hyvin lennä toi. No. Sinne meni nyt alakerta. Uskallataankohan me? Lähtee menee. Sano jos joku tekee mutta. Lähdetään sinne vaikka. Ja toi te craftaa kai jotain.
ne levisi helposti. Noi. Juu. Katon, tänne ei tuu ketä. Ei oo tulossa. Joo, niin me ollaan täällä nyt semisuojas. Tuhoa vielä tästä tän tota... Juu, lähdetään vaikka midiin vai... Joo, vaan katso, ettei kukaan povita. Ei näytä. Sit voi hyppää. Mitä toi tekee? En tiedä. Toi mun juttu ei tehnyt mitään. Eikö se vähän teki? Se ei huomaa mitään. 2 blokkia tuhos. Sokea. Iloisesti mainaa. Ihan innoissaan tietämättömänä. Nois. Sen kohtalosta. Tuolla midis on... Enää tuu muuta tänne takas. Sulle tollaan. Sait sä muuten täältä tyypiltä sitä kypärää. Täällä on rautakypärä. En. Ota se siitä. Mennään nyt keskelle, tää on tyyppi. Mutta kun tää ei halua kuolla. No mä en saa tää mun miekan tosin. Joo. Noin. What? Kiva häkkä. Okay, vaihtaa tyyppi. Tuun katto. Se oli kiva, se oli mun mielestä ainakin häkkäri, se veti sellaiset kunnon pommat. Kuolit se. Se... Joo, tota... Joo, oli se, koska kun se tappoi sut, niin mä olin siinä se tappoi. Joo, mut joo, tota... Ainakin eka peli meni ainakin mun osalta hyvin. Joo. Tota, tällainen video tällä kertaa. Kokeillaan saada vaikka 60 tykkäistä, olisi ihan kiva ja joo. Katsotaan, kuka tulee ensi viikolla mukaan ja joo. Mä en tiedä tätä systeemiä, mikä on paras, että miten mä otan niinku näitä tyyppejä tähän mukaan tai niin, mut joo. Nähdään ensi videossa. Moi.